Ah, ouais. Tanto che poi. Ehi, vai, un malo. Tu auto. Io pesco catol. Rup. Sillä on niitten katol. Sisällä sillä katol. Ladaa pian meteliä siellä. Mene vaan. Pakko oli yrittää haastaa se, mutta ei se kuo. Switching sides. Search and destroy. Mikkelin tuli äsken nopeasti yksi aalle taas tuli. Defend the objective. Peellä hiljasta. Ylälle. Tornilla. Pommi on niitten respassa. Siellä on pommimies, on vieläkin niitten respassa. Vasilla kaksi. Varo Mouke, varo se peukku. Ui. Kato. Vittu en saa. Vittu. Tää kyllä meni ihan muuhun. Kyllä! Erina! Tule! Hyppä sitä putkiin katoa. Koskaan mene sinne B:n koppiin. Miks vittu mä nyt menis? Joo. Switching sides. Search and destroy. Destroy the objective. Sain. Siellä hyppi. Jossa on niitten putki katolla. Joo. Ruupi, näet sä tota Mikkeli? Joo. Mulla on ainoastaan kättä. Kopissa on, kopissa vansotti meni perälle. Yks, kaks, ykkö. Heikko. Siinä kulmassa. Hyvä. Nolla kolme. Hienosti jois. Search and destroy. It's not. Defend the objective. Mikkeli yks. Mauke mä koolla. Peilit tulee. Catwalk. Vittu se sai pään musta. Yes.
vittu, mä oon ihan heikko. Tuli hakemaan. Ei vittu, ne tulee kolme. Yksi. Tulevat nopeita peille. Peillä ovat. Vaihetaanko? Vai mennäänkö B-ville? A vielä. Vai B vielä? Half time. Vielä B-ning. Ei vielä vai. Vaihetaan depulla, kun voitais kokeilla jotain. Joo. Mä voisin esimerkiksi puskea sen koppi tyh. Peinko! Hyvä. Peinko pistä saa yhden. Hyvä. Heiku. Sain. Hyvä. Nice. Meinaat, mä puskisin sen mikkelin, mitä on mieltä, olisiko joku peiltä avuksi. Varustaa sniperia sillä tornissa. Search and destroy. Joo. Defend the objective. Paro tulee sitten granaatti. Mikkeli. Kuole. Ei kuollu. 2-2 Mikkeli. Mulla on maakopi vieressä. Mikkeli pari jatkaa sinne. Vaan mä olin tuohon. Nyt on hyvä. Siinä, oi vittu, on paska. Oi. Perällä monta. Missä se on? Aan puolella hyppi. Kopissa on, kopissa on. Meidän koppi. The bomb has been planted. We lost that fight, but it's not over. No, oli kyllä runkkari. Ja niiden tornimies oli ruupitaito. Kyllä mä ajattelin, että se Mogen on hyvä veto. No niin, niin, mutta siellä oli toinen vittu sitten. Niin, oliko tota, äsken tuolla, tuolla defulla kopista saa yhden lähin pois, niin kohta siellä oli se toinen, kuka tappoi Mogen. Joo. Mikä? Destroy the objective. Ai, poromikkeli, mikkeli. Ai vittu. Ai että pikkunen. Hyvä naatti. Niin tappu, 2-3. Niitten putki katto. Hyvä yhdessä. Hyppä tonne oikealle. Ja toinen aalu. Yks kakkonen. Oi. Nyt ne kato vähän aavista ja meidän jotain. Olit.
Mulla se ainakin olit ihan hilloin. Search and destroy. Ei hyvä jumma. Defend the objective. Mä katon catwalkin. Lasilla. Heikko on lasilla. Ja reistissä. Lasilla on. Lähetäänpä sinne B:n kautta kiertää. Varmaan oli kumma. Ootsä, missä vitussa se ovi? Se alahyppi. Mikkeli, mikkeli! Ai, toinen! Missä? Oi tuolla, joo. Get ready for the next. Onneksi olivat kahdestaan liikenteessä. Maattia tuli ja Mikkeli tuli vitun. Se tuli katon. Ne tuli respa. Switching sides. Joo, joo. Varo, älkää menkö Mikkeliin. Sinne tulee granaattia niitten respan perältä. Mä menen tonne kopi alas oikein. Peen päälle, peen päälle. Nyt ne oli omat vittu. Ai putki katolla. Siinä putkien välissä, putkien välissä. Vain. 3-2, 3-2, ai vittu. Niin meni. Nyt pelaa aika. Sulla on stuni, sulla on stuni, sulla on stuni. Oikeilla! Vittu! Ei! Missä se oli oikein? Se tuli sieltä... Siellä kulmassa. Se kulma. Lasi. Search and destroy. Destroy the objective. Kotonaat. Putkikatolo on heikko. Yksi hyppäs patille, ai. Mä katon flänkit, mä menen lasin. Yksi hyppäs niitten katolle. Varo! Täällä niitten katolla, niitten katolla. Niitten katolla. Meidän respa. Meidän respa. Tulee, tulee, tulee kaksi. Hyvä, yksi jäljellä, yksi jäljellä, yksi jäljellä, yksi jäljellä. Pelatkaa aikaa, pelatkaa aikaa. Pikku